pelataan sitten jo Porin stadionilla. Vastassa on Turun palloseura ja näin vapautetaan Luis Antoniota ja jälleen kerran hän kukuttaa yli maalivahdin ja tällä kertaa vientivuorossa on Panu Toivonen ja Luis Antonio saa viedelleen Jani Suikkaselle Saku Laaksonen mukaan tuuletukseen ja nyt ampuu sitten TPS-tasoitukseen ja se on urkulaispelaaja Luis Kurbelo, joka näyttää, että hänelläkin taitoa riittää. Olihan hieno maali sekin ja lisäosumia haetaan Pidäkaija-taistelussa. Sitten tulee Jukka Ollikala paluumuuttaja Ruotsista. Hän on viime vuosina pelannut Ruotsin Kiirunassa ja nyt Poriin. Tosin hän ei ole kyllä porilaisseuran kasvatti, että siinä mielessä ei voida puhua paluumuuttajasta. Mutta melkoinen hevosen potku miehellä on ja siinä tärähtää niin, että soi TPS:n Mika Valdén rangaistuspotkussa. Ja hänkään ei erehdy, joten maaliverkot heiluvat tuttuun vanhojen vuosien malliin Jatsin pelissä. Sitten tulee Juha Riippa taistelumaali kulmapotkusta ja puskee väellä ja voimalla pallon kaappiin. Ja edelleen lisäosumia. Vesa Rantanen, hyvä syöttö Antonion, hänen kääntönsä. Nyt tulee Pidäkaija, ajaa aina alueen sisään, haastaa TPS-puolustuksen, kääntää sitten Laaksonen, mutta hänet kaadetaan. Ei mitään rangaistusta, Antonio ottaa pallon, kieputtaa. Ja hieno suoritus ja kiertää vielä maalivahdin kiinni sivusta pallon, joten tuossa kohtaa TPS:n puolustusta vietiin kuin litran mittaamaan. Finpa lähti kotiotteluun Ilvestä vastaan rajusti painostamalla. Kun ottelu ehtii vanhentua 22 minuuttia, Petri Järvinen nousee laidalta ja näkee maalilla Reijo Linnan, joka laukoo 1-0 Finpalle. Ensimmäisellä puoliajalla ei enää maaleja nähty. Ottelu ehtii vierähtää aina viimeiselle minuutille, kun Petri Järvinen tekee ottelun niitin. Loppunumerot ovat 2-0 Finpalle. Näin se ohittaa liigataulukossa Ilveksen pisteen. Mestari Haka oli saanut Ari Heikkisen vahvistamaan puolustusta, kun taas MP lähti peliin kovin varamiehisenä. Valkeakoskella saatiin ensimmäistä maalia odottaa 75. minuutille. Tuolloin Sami Väisänen vetää rangaistusalueen rajalta Hakan 1-0 johtoon. MP saa aivan ottelun lopussa rankkarin tästä tilanteesta. Ilkka Mäkelä laukoo ohi Tommi Kainulaisen. Peli päättyy pistejakoon. Myllykoskella kotijoukkue ei pitkään aikailut kohdatessaan Porin Jatsin. Vain minuutti on kulunut alkuvihelyksestä, kun Jasse Jalonen vapauttaa Petri Tiaisen. Tyvipäähän yllättäen sijoittunut Nypa johtaa 1-0. Vapaa potku Jatsille. Pidäkaija huolehtii tasoituksesta parisenkymmentä minuuttia myöhemmin. Toisella puoliajalla edettiin reilu neljännestunti, rajaheton jälkeen Juuso Kangaskorpi ja Tom Enberg. 2-1, johto muuttuu turvallisemmaksi hetkeä myöhemmin. Kulma jälkitilanteesta Jalonen huomaa hyvin sijoittuneen Mauri Keskitalon. Tämä puskee 3-1 voiton Myllykoskelle. Rovaniemellä ensimmäinen puoliaika oli maaliton. Kun toista puoliaika oli päätty 13 minuuttia, kotijoukkueen Mika Huiker ja David Elliot rakensivat tilanteen ja Kimmo Savolainen mursi vihdoin Interin maalivahdin Jyrki Rovion nollatajan ja vei kotijoukkueen 1-0 johtoon. Vähän myöhemmin 2-0 oli lähellä, kun Matti Hiukka ampui vapaasta paikasta tolppaan. Taas muutama minuutti ja Interin ulkomaanavut järjestivät tasoituksen. Marcelo syötti ja Lee Isaac täräytti takanurkkaan 1-1, mikä myös jäi lopputulokseksi. Helteisellä Kupittaalla olivat vastakkain TPS ja Jaro. Pelattu 33 minuuttia, Aleksei Jeremenkon loistava syöttö ja Timo Kivilompolo vie Jaron 1-0 johtoon ja myöskin voittoon. TPS ei ole vielä kotonaan tehnyt yhtään maalia ja Pietarsaaren Jaro ottaa kauden ensimmäisen voittonsa. Tässä vielä kierroksen tulokset. Finnairin palloilijat Ilves Tampereelta 2-0. Turussa Interin peliä Hakaa vastaan seurasi Interin ennätysyleisö, 2643 katsojaa. Marcelo oli vahtavalla pelipäällä toisen jakson alussa. Hän tekee ottelun ainoan maalin.
Turussa vieraili myös dopingryhmä seuraamassa kotijoukkueen vahvaa esitystä. Pietarsaaren Jaron alkukausi on sujunut heikosti, eikä tämän päivän esityksen jälkeen valoa ole näkyvissä. Vierailija Myllykosken pallo hallitsi tapahtumia. Toista puoliaikaa oli pelattu 15 minuuttia, kun Juuso Kangaskorpi pääsi keskittämään ja maalin suulla kytänyt Tom Enberg komeasti kääntää pallon ylään nurkkaan. Näin 1-0 voitto Myllykoskelle, joka otti 3 tärkeätä sarjapistettä. HJK ja Rovaniemen palloseura järjestivät torstaina komean ja jännittävän maali-iloittelun liigakapin finaalissa, mutta samalla taisi tulla keskenäisten ottelujen täysosumakiintiö vähäksi aikaa täyteen. Tänään nähtiin vain Ropsin Kimmo Savolaisen tolppalaukaus, mutta ei muuta. HJK Rops 0-0 ja pistet sarjan keskikastissa molemmille joukkueille. Porissa ottelussa Jats Finpa. Ensimmäisen puolen lopulla tehtiin 2 maalia. Ensin Jatsin Saku Laaksonen karkaa Janne Savolaiselta viemään kotijoukkueen 1-0 johtoon. Pari minuuttia ennen taukoa Finpan Tommi Paavola pelaa kulman jälkitilanteen loppuun asti. 1-1 on taukotulos. Vasta kun 90 minuuttia tulee täyteen, tulee ratkaisu. Juha Riippa pukkaa Pirakajan antavan kulman sisään. Jats vie sarjapisteet maalein 2-1. Tampereella kotijoukkue Ilves oli pahassa pyörityksessä. 17 minuuttia pelattu. Saku Puhakainen vie Turun palloseuran 1-0 johtoon. Vain 2 minuuttia myöhemmin Marko Harju on asialla ja tilanne Tepsille jo 2-0. Ilveksen puolustus ei missään vaiheessa saanut vieraita kuriin. 10 minuuttia ennen taukovihellystä Jonathan Johansson 3-0. Toinen puoliaika 7 minuuttia pelattu edelleen. Ilveksen puolustuslinjat täysin sekaisin. Saku Puhakainen pääsee helposti tekemään toisen osumansa 4-0. Ilveksen avausmaali tuli rangaistuspotkusta. 20 minuuttia ennen pelin päättymistä laukojana Joni Lehtonen. Ja 4 minuuttia ennen päätösvihellystä Vladimir Stroganov tekee Ilveksen toisen maalin, mutta pisteet matkaavat Turkuun. Tepsi voitti Ilveksen 4-2. Peräpääjoukkueet, 9. majaileva Mikkelin palloilijat ja 12. Vaasan palloseura hakivat kumpikin kauden toista voittoaan. Ainoa maali syntyy ensimmäisellä puoliajalla. Tommi Sallinen tekee isäntien 1-0 voittoosuman entisen MP-veskarin Jussi Jääskeläisen selän taakse ja näin pisteet jäävät Mikkeliin. Vaasa puolestaan pysyy edelleen sarjajumbona. Ja tässä vielä kierroksen tulokset kertauksena. Sarjanousija Interin vahva. Neljättä perättäistä voittoaan hakeva MyPa avasi maalitilinsä kotiottelussaan HJK:ta vastaan ensimmäisen puoliajan loppupuolella. Antti Pohja nappaa haltuunsa pitkän avaussyötön ja liruttaa pallon ohi Markku Palmroosin. MyPan toista maalia edelsi melkoinen mylläkkä HJK:n maalin edustalla. Tom Enberg laukoi kahdesti turhaan, sitten pallo ajautui Niklas Grönholmille, joka karkaa HJK:n puolustukselta ja tekee MyPalle 2-0. MyPan kolmas maali syntyy Petri Tiaisen loistosyötön myötä. Tiaisen tarkka pisto vapauttaa Anders Rothin läpisyöksyyn, eikä mies erehdy, vaan numerot muuttuvat MyPalle 3-0. HJK:n ainokainen syntyi ottelun viimeisellä minuutilla MyPan puolustuksen myötävaikutuksella. Obiaro Aniikkela on helppo työ iskeä loppunumeroiksi. MyPan voitto 3-1. Pietarsaaressa punaisuuden Jaro kohtasi Rovaniemen palloseuran. Kotijoukkue rakentaa hyvän hyökkäyksen 11 minuutilla. Jari Vanhola tavoittelee palloa. Rovaniemen puolustaja David Elliot sohii pallon omiin ja Jaro johtaa 1-0. Toisella puoliajalla Jaro kehittelee jälleen omaa hyökkäystään. Elliot torjuu tilanteen kulmapotkuksi. Jarmo Saastamoinen tekee voittolukemiksi 2-0. Porissa nyhräsivät FC Jats ja Mikkelin palloilijat 0-0 tasapelin. Myös maalipaikat olivat ottelussa kortilla. Tässä yksi niistä harvoista. Jatsin hyökkäys päättyy kuitenkin Luis Antonion kukkaukseen, joka menee niukasti yli Mikkelin maalin.
0-0, Jats MP. Turussa palloseura sai vieraakseen Valkeakosken Hakan. Kotijoukko oli vaikeuksissa, kun vieraiden Valeri Popovits kiemurtelee. Myös Jukka Ruhanen yrittää ratkaisua. Nyt pomputellaan Hakan maalin edustalla. Pallo, jolla löytää isäntää. Mutta Juunathan Johansson ja Saku Puhakainen saavat mahdollisuuden. 0-0 Turussa. Vaasan palloseura sai vierasottelussaan Ilvestä vastaan unelma-alun, sillä kamppailua ehdittiin pelata vain 2 minuuttia, kun Juha Karvinen vie Vaasan 1-0 johtoon. Jatkoa seurasi toisen puoliajan alussa. Nyt asialla on Jaseki Pertsyk ja Vaasan palloseura johtaa 2-0. 15 minuuttia ennen ottelun loppua kaadetaan Ilveksen Miikka Juntunen sääntöjen vastaisesti rangaistusalueella. Seuranneen rangaistuspotkun laukoo verkon perukoille Joni Lehtonen. Ottelu voitto kuitenkin Vaasan palloseuralle maalein 2-1. Tässä vielä tulokset. Myllykosken pallo HJK 3-1.